Oli virtaa näköjään riittää. Okei. Vau! Ysi kasilla öljyt mukana. 2 tahkia. Se vie 15 tuntia. Noin. Joo, okei. Ei niinku paljon vastaan. Tai se vähän riippuu tietenkin 2 Mulla päälle on vielä. huono näkö, kun mulla ei ollut silmälasit päässä, niin mä oon nähnyt. Mikä meillä on suunnilleen nopeus? Me vastatuulehän me mentiin helvetin hiljaa. Siellä oli aika kova vastatuuli. Mut sitten parhaimmillaan oli varmaan 130. Joo, joo. Niin. Tää kuuluu aina tähän. Sitten Hannu varmaan auttaa. Hän on elämässäni juonut 2 kaljaa nuorena. Molemmilla kerroilla mä oon joutunut sairaalaan. Mä oon allerginen kaljalle. Siinä on jotain, mä en oikeesti voi juoda. Tää on ihan tullut. Ei mitään, ei mitään. Mä voisin mennä kotiin ja juoda lasin valkoviiniä tai pumppua, eikö se käy? Se käy. Mä menen kotiin, mä ostin semmoista. Mä join ekan kerran nyt, kun kaveri, lauantai oli ulkoa kaverin kanssa. Aperol Spritz. Joo, tiedän. Niin mulla on Aperol ja mulla on suppaa. Sehän on vähän semmoinen muotijuoma. Se on nyt joo. Tai siis sä